Hei ja tervetuloa messuohjelman pariin. Nyt jutellaan vähän kukista, erityisesti siis tietenkin hääkukista. Ja mulla on täällä Tanja juttelemassa mun kanssa. Tervetuloa Tanja. Kiitos Elli, kiva olla täällä. Aloitetaan saman tien vaikka siitä, että mistä aloitetaan hääkukkien kanssa. Eli mitä on sellaisia ensimmäisiä steppejä, kun aletaan miettimään hääkukkia, häiden kukitusta? No ihan tietysti vähän riippuu se, että missä vaiheessa muuten on ne hääjärjestelyt menossa. Että toisille hääkukat on se ensimmäinen juttu, että ne tykkää, että kukat on tärkeä, niin silloinhan kannattaa lähteä aika ajoissakin liikkeelle. Mutta monesti se kukka-asia on semmoinen, että ihan floristille riittää kuukautta aikaisemmin se tieto, että mitä sitten ja milloin tarvitaan. Että usein käy niin, että ihmiset on hirveän hätäisiä niiden kukkiensa kanssa ja sitten tulee monta uutta kivaa ideaa ja sitten tulee paljon muutoksia siinä matkan varrella. Joo. Mutta onhan nyt viikon varoitusajalla tai 2 päivää, niin kyllä ne kukat onnistuu. Mutta noin kuukausi on se mun toive, mutta nämäkin vähän vaihtelee. Että jotkut floristit haluaa tosi aikaisin tietää, että heillä on niin kun vaikka 2-3 kuukautta semmoinen, että on pakko tietää, että milloin sitten ne kukat on eli tulossa. Eli ainakin muutamaa kukat aikaisemmin. Niin kuin no joo. Että semmoista voi vähän tunnustella. 3-4 kuukautta. Suosituimmat päiväthän menee aika nopeasti sitten, että jos on tämmöisiä tasapäiviä luvassa. Tänä vuonna on ollut tosi paljon, yksi on vielä edessä. Että, että ne aina sitten aiheuttaa vähän semmoista ruuhkaa, että kansi olla silloin ajoissa. Ja sitten kaikki tämmöiset sesongit, mitä ei välttämättä morsiammet ja hääparit mieti, että kukka-alalla on paljon semmoisia hetkiä, että voi olla muutenkin kiirettä. Mm-hmm. Ja sitten jos ne hääkukat ajoittuu, nyt on tullut taas juhannushäät vähän enemmän takaisin, niin se on yksi semmoinen, että voi olla vähän vaikea löytää tekijöitä. Joo. Ja sitten just tämmöiset äitienpäivät ja lakkiaiset, niin ne että ne on keväällä, niin silloin niin sitten voi olla vähän hankalampi saada niitä tekijöitä. Ja toisaalta kukkien hinnat nousee aina, kun on sesonki käynnissä, niin se on myös yksi, mikä olisi hyvä sitten huomata. No näistä sesongeista tulikin mieleen, sesongithan vaikuttaa tosi paljon kukkien saatavuuteen. Joo. Niin miten näitä kukkia lähdetään sitten työstämään, jos ei löydykään jotain tiettyjä niin kuin kukkia? No kun maailma on täynnä näitä ihania kukkia, että mä melkein sanoisin niin, että kannattaa miettiä sitä fiilistä, että minkälaisen tunnelman sä haluat luoda niillä kukilla. Että meillä sitten on taas keinoja, taitoja tehdä vaikka mitä. Että monesti on semmoisia juttuja, että morsian on katsonut jotain kuvaa, että ihania pioneita, että mä haluan näitä pioneita, että miten on tämmöinen kaunis persikka. Niin se onkin oikeasti ruusu, puutarhamainen ruusu tai leinikki tai joku muu. Että vähän vastaavia kukkia aina löytyy sitten kuitenkin, että millä sä saat luotua sen. Teillä on tuollaisia ässiä hihassa. Meillä on monta ässää. Ja sitten monesti siellä voi olla semmoisia kukkia, että joko vähän syvemmällä siellä kimpussa, niin se ei sitten näy niin kovastikaan sieltä. Että vaihtelemalla just niitä, että missä kohdassa se on se kukka, että jos tämä pioni-iikisuosikki on sellainen, että mihin aina tulee jäätyy kiinni, niin jonkun toisen kukan muoto voi vähän vastata sitä sitten, että neilikka on yksi hyvä siihen vaihtoehdoksi. Eli just jos ei ole pionihan, on, sillä taitaa olla aika lyhyt sesonki. No joo, että meillä se nyt on oikeastaan tuosta maaliskuun lopusta elokuun alkuun, mutta voi tulla yllätykset. Nykyisin on enemmän saatavilla pioneitakin, että näitä kun tulee maailmalta, mutta se monesti suomalainen ajatus on meillä semmoinen, että no niitähän kasvaa tuolla pihalla ja kesällähän on joka paikassa pioneita pihamaalla, mutta kun ne ei ole niitä, mitä me käytetään sitten sidonnassa. Mutta silläkin on kausi, niin joskus tuossa touko-kesäkuussa parhaimmillaan, heinäkuussakin vielä ok, mutta sitten se alkaa hiipumaan. Joo. Mitäs sitten siinä vaiheessa, kun on tehnyt tällaista pientä tutkimusta itse, että minkälaisia kukkia haluaa ja lähestyy niin sitten muutamaa kuukautta ennen floristia tarjouspyynnön kanssa, niin mitä siihen pitäisi laittaa vähintään? No jos mä saisin päättää, että miten lähestytään floristia, niin kyllä mä lähtisin ensin ihan lähestymään sitä floristia, ennen kuin on se tarjouspyyntö. Että se tapaaminen tai edes, että sä soitat ja juttelet vähän, niin se auttaisi paljon. Joo. On helpompi tehdä sitä tarjousta, kun sulla on joku ihminen jo tiedossa ja sitten jää vähemmän niitä kysymyksiä, jotka muuten jäisi ilmaan, että mitä kaikkea tässä nyt sit pitäisi ajatella. Että kun me ollaan
persoonia niin. Ja sitten häät on erilaisia, niin siksi olisi hyvä tietää vähän sitä, että millainen tyyppi siellä nyt sitä tarjouspyyntöä kyselee. Niin. Että se on aika kylmää alkaa vastailemaan sitten, että sulle tulee sähköposti ja sä luet muutaman rivin ja sitten sun pää on täynnä semmoisia, että ajankohta olisi ihan kiva tietää, että milloin ne on ne häät ja sitten vähän sitä kokonaisuutta. Että mulle itselle ainakin on tärkeää se, että mä tiedän vähän muutakin, että millaiset juhlat niin kuin toivotaan, että niistä tulee. Että kukilla voi tehdä niin monenlaisia tunnelmia, niin sen takia olisi kiva tietää pikkusen sitä ohjelmaa. Sitten tänä päivänä myöskin ruokaa laitetaan niin nätisti esille ja niissä voi olla värejä. Että usein mä sitten vähän kysyn, että hei, mitä teillä on niin kuin täällä tulossa tarjottavaa ja mitä se muusomistus sitten tulee. Onko ne kukat se pääasia sitten siellä juhlapaikassa tai hääkimppu? Tai mikä se hääkukka sitten onkaan? Eihän se välttämättä tarvitse olla kimppukaan. Joo. No nyt tästä sitten päästäänkin sopivasti tuohon inspiraatioon. Monethan varmasti niin kuin morsiammista itseni mukaan lukien. Niin selailee paljon esimerkiksi Pinterestiä tai Instagramia tai vastaavaa tällaista kuvapalvelua, mistä saa sitten kerättyä paljon kuvia, että tällaista mä haluan, niin mitä niistä inspiraatiokuvista kaikkein eniten katsotaan, kun sä saat niitä floristina? Musta tuntuu, että mulla vuosittain tulee semmoisia piikkejä, että tulee kahta tiettyä kuvaa melkein kaikilta morsiamilta, että se on aika jännä, että miten se maku meneekin niin, että ne on sitten aika samoja kuvia, mutta se musta olisi aina kiva tietää, että mitä siinä on niin kuin katsottu siinä kuvassa. Mikä juttu se on, että sitten mä pyydän usein, että hei, että voiko sä sitten kirjoittaa, että mikä tässä on ollut se asia, että mihin sä oot ihastunut, että onko se sen kimpun muoto, onko se sen värimaailma sitten muuten tai joku tietty kukka. Koska sitten siitä pääsee paljon paremmin eteenpäin, että mitä mä voisin vaikka ehdottaa siihen tai ajankohtaa sitten sopia niitä kukkia. Mutta joskus voi tulla semmoisiakin tarjouspyyntöjä ja kuvia, että mä en löydä minkäännäköistä punaista lankaa. Ja siinä mä mietin, että no mitähän tässä on nyt sitten ajateltu, että on hyvä kirjoittaa vähän semmoista pientä selostusta sitten, että mihin sä oot niinku kiinnittänyt se huomioon. Niin, voi tulla monenlaista eri kimppua ja sitten täytyy vähän kalastella sitä, että Mikä idea, että mitä sä haluat nyt tästä. Et joku voi olla, että laittaa jonkun tietyn vihreän, että hei, et mä haluan just tämän muotoista vihreätä lehteä. Ja toisessa kuvassa on sitten se haluttu joku muu kukan väri tai muoto. Mutta mähän tuijotan vaan niitä kuvia sieltä, että aha. Eli vähän sellaista, että jos on paljon. Tekstiä lisää ja sitten tullaan taas siihen, että olisi ihan kiva tavata. Vaikka ekana, että ei se ole niin paha juttu ottaa yhteyttä ja tavata livenä tai sitten etänä tai miten vaan, koska silloin mä pystyn vähän kyselemään tarkemmin ja muutkin floristit siihen, että hei, että millainen tyyppi, niin sitten vähän rajaisin samalla niitä ehdotuksia. Voi vaikka kävellä suoraan sinne. Kauppaa vai? Ehkä soittaa. Että aika usein kukkakaupat on sen verran pieniä yksiköitä, että sitten jos siellä on vain se yksi myyjä ja sillä onkin sitten jotain tilauksia kovasti käynnissä, niin hän ei pysty välttämättä sitten keskittyä siihen. Ja sitten tulee ehkä morsiammelle sellainen tilanne, että se oli jotenkin kiireinen tai ei välittänyt hänestä. Joo. Niin siksi olisi hyvä sopia sitten ne treffit, että milloin on se hetki, että on aikaa sitten jutella tarkemmin. No, mitäs budjettipuoli? Että budjettejahan on lähes yhtä monta kuin on häitäkin. Niin. Ja miten sen kanssa pystyy niinku pelaamaan, että jos haluaa vaikka paljon kukkia, mutta budjetti on vähän rajallisempi? Sen kanssa pystyy tosi paljon pelaamaan. Sitten musta olisi ihan kiva, että enemmän suomalaiset uskaltaisi puhua rahasta. Että mitä he on ajatellut, että ne kukat voisi kustantaa. Joo. Että silloin ollaan niin kuin semmoisella helpommalla pelikentällä myöskin siinä, että se kauppias osaa lähteä tarjoamaan sit suoraan semmoisia materiaaleja, mitkä on mahdollisia siihen budjettiin. Että nämä Pinterestit ja Instat on täynnä niitä ihania kukkakuvia, mitkä on valtavia ruusupioonipalloja. Ja sitten kun tullaan tänne Suomeen, niin pikkusen on se kustannus sillä kukalla suurempi, kun se saapuu tänne meille. Niin jos sitten haaveillaan semmoisista isoista kukkapalloista, niin kyllähän siinä on muitakin toteutustapoja. Joo.
mutta jos sä vaikka pyydät sitä tarjouspyyntöä just sillä kuvalla, niin sitten hän kauppias laskee sen ja sitten tuleekin semmoinen, että oh, tämä on näin kallista, että en mä voikaan ottaa näitä, että mitä sitten. Että ehkä just paras vaihtoehto on se, että sanotaan vähän, että hei, me on ajateltu vaikka mitä budjettia se nyt voisi olla, että riippuu vähän häiden koosta ja ajankohdasta. Ja ehkä paras lopputulos olisi vielä semmoinen, että katsotaan niitä linjoja, että me tykätään tämän tyyppisistä kukista ja annetaan vapaita käsiä siihen toteutukseen. Missä keskimäärin sit liikkuu kukkien hinnat? Se toki vaikuttaa siis paljon kukkien määrä ja mitä kukkia käytetään, mutta jos sä osaisit sanoa sellaista pientä niin kuin vähän sellaista boksia, että missä vaikka pieni kukka. Että missä vaikka kimpun hinnat ja tällaiset niin kuin liikkuu. Siis hääkimpun, morsiuskimpun hinnat. Niin, morsiuskimpun. No kyllä mä nyt sanoisin, että niin kuin 100 eurosta ylöspäin on se hinnoittelu. Että jos se on semmoinen kimppu, että mihin on useampaa sorttia lähdetty hankkimaan. Että kun me joudutaan aina tilaamaan kukkia, niin niitä on se 10, 20 tai 50 kappaletta per sortti. Niin jos sulla on tosi monta kukkalajiketta siinä, niin äkkiähän se hinta nousee. Jos sä et ota mitään muuta kuin morsiuskimpuja vieheen, niin se voi ollakin tosi mielenkiintoinen tilanne sille kauppiaalle, että alkaa toteuttaa sitä. Joo. Eli periaatteessa vähän semmoinen enemmän, niin sitten yksikköhinta voi sitten laskea. Ja että jos laittaa vaikka samoja kukkia sitten vähän muihinkin koristeluihin, niin tottahan se sitten onnistuu helpommin. Joo. Onhan näistä nyt aina selvitty näistä tilanteista, mutta jos sitten miettii, että missä on järkeä, niin se ei välttämättä ole sille kauppialle järkevää. Ja nythän meillä on myöskin paljon sitten kotimaisia puutarhoja tullut semmoisia pieniä kesäkukkaviljelijöitä, että saadaan sitten vähän lähituotantoakin näihin kimppuihin. Joo. Niin sitten voidaan valita, että osa myy ihan kappaleittain muutamia yksittäisiä kukkia, niin silloin saa näitä kimppuja toteutettua fiksumminkin sitten. Näkyykö tämä paljon nyt sitten toiveissa, tällainen ekologisuus ja luonnonkukka ja kotimaisuus? No kyllä ainakin mun kohdalla on alkanut näkymään sitten ihan selvästi, että ainakin pääkaupunkiseutu on sellainen, että täällä kysytään. On muutama vuosi jo kysytty lähikukkia, ihan luonnonkukkia. Ja sitten osa on halunnut itse kasvattaa, joka on aina pikkuinen riski, että silloin mä laitan nätisti kysymykset, että hei, että minkälainen viherpeukalo olet, tai äitisi, tai anoppisi. Että kyllä näitä kysytään aika paljonkin. Mitä näissä luonnonkukissa sitten parhaimmat tällaiset niin kuin mahdollisuudet on? Mitä kukkia esimerkiksi? No, jos nyt on seurannut vähän näitä kesän niittyjä, että miten värimaailma kulkee kanssa. Että alkukesästä on vähän hankalampi niitä luonnonkukkia keräillä, koska ne ei kestä samalla tavalla, kun sitten juhannuksen jälkeen alkaa olla semmoiset vähän paremmat kestot kasveilla. Joo. Eli perinteiset juhannushäät ja sen jälkeen, niin sitten, sen jälkeen, sitten saa luonnonkukkia. Sitten saa luonnonkukkia aika paljonkin. Joo. Ja sitten värethän menee niin, että kesällä on just tämmöistä hempeätä, vähän pastellista sävyä. Joo. Ja sitten kun tullaan johonkin elokuulle, niin sitten värimaailma muuttuu keltaiseen ja semmoiseen aika vahvaan. Että niitäkin voisit miettiä, että mitkä ne omat värit on, okay, että haluuko sitten niitä luonnonkukkia. Mutta luonnosta löytyy paljon vihreitä, mitä sitten yritän aina ehdottaa, että kannattaa hyödyntää sekä muissakin kimpuissa, mutta just tähän, että vadelmat ja mustikavarppu ja kanervaa, että siellä on ihanat ainekset sitten muuten. Mitkä on sitten tällaisia ikisuosikkeja? Sä mainitsit jo pionit kerran, mutta mitä muita on tällaisia kestosuosikkeja, mitä aina kysytään? No sitten meillä on tullut jaloleinikki sellaiseksi kestosuosikiksi, että sitä kysytään. Ja anemone on yksi, mikä toistuu nyt enemmän ja enemmän. Ja neilikka on tullut kanssa aika vahvasti. Et joinakin hetkinä tässä taaksepäin, niin neilikka ei missään nimessä käynyt mihinkään, mutta nythän se voi sanoa, että on kestosuosikki. Että on ollut jo useampia vuosia. Ja ruusut on ollut nyt vähän niin kuin out, mutta niissäkin nyt nämä ihanat puutarhamaiset ruusut, niin ne vähän hämää sitä, kun ne on niin ruusun näköisiä, että ne on ihan ok. No mitä on sitten tämmöisiä uusia trendejä näiden ikisuosikkien rinnalle, että mitä sä oot huomannut, että minkä tyyppisiä kukkia? Mitä ensi vuonna? Tässähän proteat on nousseet aika paljon. Okay, että on tullut just tämmöisiä tässä. Esimerkiksi on
proteaa ja sitten just nämä heinät, mitä on tähänkin kimppuun laittanut, niin on tullut just ne kuivakukat yhdistettynä sitten eläviin kukkiin tai sitten täysin kuivakukista tai tekokukista toteutettuja koristeluita. Joo. Ja sitten näissä tietysti tulee näitä ohdakkeita, mitkä on aika hauskoja siinä mielessä, että joku voi sanoa, että ei nyt ohdaketta morsiuskimppuun, mutta kun niitä näkyy niin paljon kuvissa, niin ne on nousseet sitten kanssa. Joo. Meillä ei ajatella enää niin perinteisesti, tai nykymorsiamet ei ajattele niin kauhun sekaisin tunteen, ei murattia ja ei kallaa, vaan ollaan aika paljon vapaampia näissä kukkavalinnoissa. Joo. Mikä on sellainen, mistä sä voisit jo vähän niin kuin luopua noissa hääkukissa, että onks joku sellainen, että... Joo, nyt mä tiedän. Rannekukista, sori vaan kaikki. Et niistä vähän niin kuin on sillä, että mä en tiedä, miten ajatella, että kaasat selviytyy niitä rannekukkien kanssa, mutta kun mä itse ainakin semmoinen huitoja ja tohelo, niin voin kuvitella, että minkä näköinen olisi rannekukka hetken päästä, kun mä olisin vähän aikaa päässyt viuhtamaan. Että ne on vähän sellainen juttu, että nyt on aika paljon ollut myöskin hiuskukkia, mutta tänä vuonna on huomannut, että nyt on ollut sellainen rannekukkabuumi. Eli sä korvaisit ne sitten ehkä niillä hius vai? Ehkä hiuskukilla tai sitten just jollain tämmöisillä pukukoristeilla. Mm. Ja sitten jos nyt kuviin halutaan, mä mietin, että se rannekukka kai välttämättä koko iltaa säily monessakaan menossa, niin kimput on tosi nättejä. Ja jos ajattelee valokuvausta ja sitten sulla on kaasoilla kivat kimput käsissä, niin se näyttää siinä vaiheessa hyvälle. Ja sitten ne voi käyttää pöytäkoristeena tai muuten sitten juhlapaikalla. Mutta hiuskukat on ollut mulla aina semmoinen, että mä ehdotan niitä just sen takia, että niitä voidaan tehdä monenlaisiin kampauksiin. Ja sitten ne on koko illan kuitenkin näkyy sulla siinä kampauksessa ja tukassa sitten. Joo. Ja niitä ei ehkä huido samalla ei tavalla ehkä, sitten. Ei. Toi, mitkä on sun omia lemppareita? Osaat sä nimetä? En mä sä voi. Varmaan... siis mulla on kaikki kukat. Mä tykkään niin paljon kaikista kukista, että se riippuu aina siitä, että mitä yhdistetään mihinkin. Ja sitten on erilaisia fiiliksiä, että sitten vähän vaihtelee semmoiset kaudet, että mistä itsekin tykkään. Mutta edelleenkin mä ihastun kukkiin, kun mä alan tilaamaan kukkia, niin mä katson niitä vaan ruudut, että ai toi on ihana ja toi on ihana. Että niitä on paljon niitä suosikkeja. Niin on semmoinen odottava olo aina, kun tulee tilaus. Niin. Ja ihan kuin jouluna, sit, kun sä avaat niitä kukkapaketteja, että oi, tää on kaunis. Millaista kukitusta tulee nyt tulevana vuonna enemmän sitten näkymään? Et nyt on ollut aika paljon semmoista köynnöstä ja tämän tyyppisiä. Mitä uusia tuulia on tulossa häiden kukitukseen? No nyt on onneksi tulossa värejä. Että se on ihan selkeä semmoinen juttu, että mennään kohti värejä vähän kaikessa muutenkin, niin ne tulee kukki samalla tavalla. Ja köynnykset varmaan meillä pysyy vielä jossain määrin, mutta kimput ja kukkarunsaus on sellainen, että niitä on sitten näköpiirissä tässä. Ja jos miettii just sitä ekologisuutta, niin kukkakimppu on aika ekologinen vaihtoehto sitten kuitenkin, koska siinä ei käytetä mitään rautalankoja sidonnassa ja sitten se on vedessä ja ei ole kukkasientä ja ne voi sitten vaikka lahjoittaa sitten eteenpäin ne kimput. Joo. Ja vielä semmoinen, että niitä käytetään aika, voi olla erilaisia, että ne ei tarvitse olla samanlaisia joka pöydässä tai siinä koristelussa, vaan samalla värimaailmalla voi eli olla vähän hyvinkin mix and match -tyyppinen. Joo, ja se on musta mielenkiintoista, koska niitä on hauska tehdä ja sitten se tilan yleisvaikutelma kuitenkin on se, että se näyttää sille, että hei, että nämä on niinku samanolosia, mutta sitten kun sä menet katsoa tarkemmin sitä kimppua, niin siinä voikin olla vähän erilaisia aineksia kuin toisessa pöydässä. Onko sulla vielä jotain vinkkejä tai tällaisia morsiamille ja sulhasille ja pareille näistä, että mitä sä haluaisit tehtäisiin tai tulisi näkymään enemmän nyt häissä? No ihan semmoisia vinkkejä, että toki sen sulhasenkin voi ottaa vähän mukaan niihin kukkasuunnitteluihin. Mä en tiedä, miten onko se teillä kuin onnistunut. Että mä huomaan, että on ihan hauska, että välillä on pariskuntia, joista sitten, että siitä tulee kiva juttu yhdessä, kun sisustetaan kuitenkin kotia ja moniin asioihin sitten mieskin saa päättää, niin
ehkä niihin kukkiinkin voisi enemmän ottaa tätä miehistä näkökulmaa. Että voi tehdä jonkun kohan sitten vaikka siellä juhlapaikalla sillä, että hei, että tässä on nyt Sulhasen niin kuin omat spesiaalikoristelut tässä kohdassa. Että on vähän erilaisia toiveita, että kaikki ei ole sitä hempeitä hempukkaa. Toki joo, ei ne ole sitä välttämättä. Mutta että se olisi se kukkajuttukin vähän enemmän yhteinen, koska aika usein mä kohtaan sitä suunnittelussa, että sitten Sulhanen on ehkä mukana, mutta sitten tulee vähän semmoinen hankala vaikutelma, että morsian saattaa monesti sanoa, että niin no, onko sulla jotain mielipidettä? No olisihan se kiva, että olisi se mielipide, mutta se kannattaa rohkeasti antaa myöskin se mahdollisuus sitten vaikuttaa niihin kukkiin, koska näitä löytyy niin paljon, että voidaan ilmentää vaikka mitä kivaa. Eli rohkeasti vaan niin kuin molemmat osapuolet siihen sitten niin, mukaan kyllä suunnitteluun. Ja samoin just sulhasten ja miesten niin kuin kukkavieheitäkin voi miettiä sitten vähän enemmän, että kun he päättää varmasti jonkun verran siitä, että mitä heillä on päällä, niin yhtä lailla sitä kukkaakin voi miettiä sitten, että laitetaanko viehettä ja minkälaista. Tiivistettynä niin luonnonkukkia tulee paljon, kimppuja ja mitäs muuta vielä oli? Mitäs? No enemmän semmoisia niin kuin katseenvangitsia koristeluita. Joo. Että panostetaan niin kuin johonkin tiettyyn fiilikseen enemmän sitten siellä juhlapaikassa. Halutaan luoda semmoista vau-efektiä niillä kukillakin sitten. Että kyllä se tulee tässä. Että on ollut paljon kuvausseiniä, kukkaseiniä, viherseiniä, mutta sitten vielä enemmänkin sitä ehkä jollain tavalla niin kuin jotain hauskaa, spesiaalia. Kaikenlaista. Kaikenlaista. Ja ehkä vielä sekin, että kun näitä juhlia nyt siirtyy jonkun verran ulos, varmaan ensi vuonnakin, niin sitten tietysti sitä voi huomioida vähän eri tavalla, että ulkona voidaan rakennella pikkusen erilaisia ratkaisuja myöskin siihen koristeluun kuin mitä sisätiloissa. Että sinnehän voi viritellä vaikka mitä juttuja sitten. Eli tällainen värikäs, runsaat ja tämmöinen persoonallisuus näkyy nyt paljon. No joo, ja onneksi näin, että se ei ole sit sitä, että kaikilla on samannäköiset kukat, vaan ollaan rohkeasti omia itseämme. Hei, kiitos Tanja tosi paljon, että tulit tänne juttelemaan kukista. Kiitos. Ja joo, ei muuta kuin sitten suunnittelemaan.